Heissan. Ihanaa. Ihanaa, ihana ilma. Ihanaa. Oi, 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 oi. Kaunis, kaunis päivä. Salam aleikum. Oho. Ai, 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 ai. Aina nuha videoissa. Tää kuuluu asiaan. Tos. Testissä smart savuke. Helvetin paha. Ei vaan oikeasti olisi testissä tällainen tuote, kun Beko Strong yhdellä kädellä, vittu nyt loppuu kädet, tässä on kyljessä sen. Nämä videouppailijoilla olisi vitun makea, kun ne kuuluisi pistää niinku, ei duunia, vaan niinku kunnon fyrkattu, että se handuu ja sit pari lisähandua siihen kylkeen, niin pystyis duunaan niinku. Sitten tämä on tuotetesti. Hieno tuote. Suomen Lahdessa muistaakseni tämäkin on kyhätty. Kyllä, kaunis päivä. Neppari huuleen. Kyllä mä tälle antaisin ihan täydet bongot. Jokainen D-kuhan tarvii B-vitamiinia. Kun ei sitä mistään muualta saa kuin tästä vitu purkista. Mikä tää? Se on joku vitu entisen asukkaan hikinen kaalimaa. Kai se jotain kasvaa, en tiedä kyllä yhtään mitä, mutta joo, mutta olisin tässä kumminkin tarkoitus duunaan vittu. Vittu, ei me sitä lähdetä testailemaan, tää on väärä kanava testaa sitä, mutta se menee sitten tonne ainakin ihan muualle, ne testit. Etsivä löytää nekin jonain päivänä. Pitäisikö nyt oikeesti testata toi ihan oikee Mad Motherfucking Duck Energy Drink 40% pure. Korkataan. Eikö tää ees niinku rusada millään lailla? No niin, kyllä se vähän rusat. Kuorkataan sitten niinku ihan ihan niinku tämmönen aito lesti korkattu. Pakkohan tälle videolla oli kestoa saada sitten jotakuta, kun ei mitään muutakaan. Tästä nyt sitten snarit hujut nassuun. Olis kyllä helvetin hyvä. Ei se hyvä oo. Vittu, ei enää ikinä hyvää oo kyllä. Kyllä nyt on tapsan voittaa. Mikä toi on? Vittu, ei jumalauta, että on nopea ja iso. Hyökkäs melkein kimppuun. Mut tosiaankin, mitäs nyt vois niinku arvosanoja antaa? Beko Strongille mä tiedän. Sillä annan 5/5. Finlandialle. Tässä kundiksessa oletin, että se olisi ollut parempaa. 3/5. Aika vikin väkki testi, mutta ei ollut parempaakaan tekemistä.
Näihin juomiin. Näihin väsyneisiin tunnelmiin. Se on. Aleikum assalam.